Tervetuloa jälleen kerran Videopukin videojoulukalenteriin. Minä olen Videopukki ja tämä on suora lähetys täältä Tampereen videotunturilta. Ja tällä kertaa, rakkaat lapsukaiset, minulla on teille luvassa kauhuelokuva. Jouluisa kauhuelokuva, kyllä kyllä, koska pieni pelonväre sopii kyllä kauhuun. Ei semmonen paska niin kuin edellisessä jaksossa oli, mutta tämä on hyvää tavaraa tämä tässä. Ja aloitetaanpa sillä, että alan lukemaan teille takakansi tekstiä, ja heti jos tiedät, että mistä minä puhun, niin paina tykkään nappia. Tää pitäisi olla aika tuttu monelle Videospace-kanavan katsojalle, koska olen tätä takakantta hehkuttanut monta kertaa aikaisemmin, koska mielestäni tämä on kyllä yksi parhaista takakansia. Poikkeuksellisesti luen siis tämän suomalaisen VHS:n takakantta, ja tämä on karmea, tämä saattaa jo olla liian pelottava monelle eri katsojalle, mutta tässä se menee, nyt sinua on varoitettu. Ja he menee erättää tällä, että on jouluvuonna 1971, maassa on rauha ja melkein kaikilla ihmisillä hyvä tahto. Nuori poika katsoo, kuinka hänen vanhemmansa teurastetaan. Pojan isä pääsee hengestään nopeasti ja kivuttomasti pistolin luodin tunkeutussa hänen päähänsä. Pojan äiti sitä vastoin on vähemmän onnekas. Ennen kuolemaansa hänet raiskataan, kidutetaan ja lopuksi silvotaan veitsellä. Poika katsoo koko ajan veritekoja, mutta ei ymmärrä. Ovathan hänen vanhempansa olleet kilttejä koko vuoden. Miksi sitten joulupukki rankaisee heitä ja ennen kaikkea miksi näin raasti? On jälleen joulu ja poika on nyt täysikasvoinen. Hänen hyvä käytönsä herättää ihmisissä luottamusta, mutta lapset pitävät hänestä. Hän saa luottamustehtäväksen olla joulupukki töissään. Hän naamioituu siis kiltiksi joulupukiksi ja samalla hänen päässään naksahtaa. Hohohoho, siinä pukki minun makuuni perskalle sentään. Tämä on siis elokuva, amerikkalainen kauhuelokuva vuodelta 1984. Ja tämä herätti aikanaan todella paljon kohua siitä, että tämä oli käytännössä ensimmäinen tämmöinen joulupukki murhaa elokuva. Ei suinkaan ensimmäinen joulun aikaan sijoittuva kauhuelokuva, eikä varmaan edes ensimmäinen, missä niinku joulupukkikin nähdään tappamassa, mutta tämä kuitenkin tämän mainoskampanja otti tästä gimmikistä kaikki irti, ja tämä oli tuotantoyhtiö Three Starin semmosia ensimmäisiä elokuvia, ja tämä sai vanhempainjärjestöt ja kaiken sortin muut tämmöiset busybody-järjestöt sai kyllä niin kun siis heti takajaloilleen, ja lopulta tämä elokuva vedettiin elokuvateattereista pois sitten, mutta myöhemmin sai kulttimainetta sitten kotivideon muodossa, ja näin. Näin olen tästäkin nyt teille puhun, ja olen siis katsonut tämän aika monta kertaa, ja tämä on aika hyvä. Joskin ehkä alkupuolisko olisi voinut ehkä vähän tiivistää, tämä backstory kestää ehkä vähän liian kauan, mutta sitten kun päästään asiaan, niin tässä on ihan hyvää joulupukki-actionia niin sanotusti, eli pukki tosiaan pistää tyyppejä sitten ensin siellä työpaikalla lihoiksi, lyö vasaralla päähän ja ampuu nuolella läpi ja kuristaa semmoisiin joululampuihin yhden, ja sitten mattoveitteellä vetää maha auki ja semmoista rajua, ja sitten se lähtee ulos ulkoilmaan sieltä, ja itse Linny Quickly näyttelee sitten erästä uhria, jota sitten tämä joulupukki ehkä legendaarisessa tapossaan tässä elokuvassa niin lävestää sen semmoisiin niin kuin poron sarviin sitten perskalle sentään. Se on raakaa peli. Sitten myöhemmin se hakkaa yhdeltä jävältä, joka laskee pulkalla, niin kirveellä pään irti, ja poliisenkin se teurastaa kirveellä, että tää on se pelihenki siinä. Ainoa mikä mua haittaa siinä, että se lopussa se, kun se palaa sinne, tiedätkö, kotikonnuilleen tänne nunnaluostariin, niin, tai se semmonen, mikä sijaiskoti tämmönen, mitä vetää nunnat, niin se on kyllä niin hyvä, että niin pukki olisi saanut kostonsa, jos siltä pääabbedissalta, Mater Superiorilta, olisi kunnolla mäjäyttänyt kirveellä kallon halki, mutta valitettavasti tämä ärsyttävä ämmä sitten säästyy tässä, ja muutenkin tämä loppukähy kaipaisi kyllä niin kuin paljon terotusta. Meillä tällaisenaan se on aika meh. Mutta muuten ihan ok, alku ja loppu vähän ehkä pettää, mutta muuten oivaa joulun ajan slasher
slasher-sylttyä, ja todellakin siellä varmaan moni arvasi, minä puhun siis Silent Night, Deadly Night-elokuvasta, ja tässä oli siis jouluyö, murhayö, tämä VHS-kansi, ja minä siis katselin tuota noin, niin toi 88 Filmsin Blu-rayn tossa, missä on paljon parempi kuva kuin tässä, mutta tässäkin on ihan kelvollinen kuva, harmi vaan, että tämähän on siis unrated-versio, tämä suomalainenkin, kuten on toi 88 Filmsin, mutta se, että harmi vaan, että niitä leikattuja kohtauksia, mitkä on palautettu siis tähän, niin ne on varsin heikolla kuvanlaadulla vielä siinä Blu-rayssäkin, koska niistä yksinkertaisesti ei vaan ole parempaa masteria. Ne on varmaan jostain VHS:ltä vedetty VHS-masterilta tai jostain semmoisesta sitten, että niin ikävästi tälle elokuvalle on kuitenkin käynyt ajan saatossa, mutta kyllä tämä on jo periaatteessa niin kuin nimenkin perusteella, varsinkin päräyttävällä kotimaisen nimen perusteella. Tämä on jouluaaton pakko katsottavaa kyllä. Ja ilman muuta siis, jos et ole katsellut tätä niin, ja haluat laajentaa repertuaarisi joulun aikaisiin kauhuelokuviin, niin tämä on oikein oiva paikka, mistä kannattaa kyllä aloittaa tämä Silent Night, Deadly Night kyllä. Tästähän on jatko-osa sitten, ja siihen palataan tuossa vähän myöhemmin sitten, koska se on vielä ihan sikana törkeimmän parempaa kamaa, kyllä. Kyllä tämä silti on mun mielestä parempi kuin keskiverto kauhufilmi, slasherifilmi. Mä annan tälle kuitenkin 3,5 tähteä. Tämä kuitenkin on... Tässä on enemmän tätä meininkiä. Mä tykkään tästä päänäyttelijästä. Se vetää ihan hyvin. Ja näissä on niin kuin meininkiä näissä murhakohtauksissa kyllä. Että ei sitä pääse mihinkään kyllä. Ja Linnea Quigley näkyy sitten nakuna tietysti. Ja oli muitakin tämmöisiä tuhmia kohtauksia tässä kyllä. Joo. Suosittelen. Pukki suosittelee ilman muuta, että niin tämä kannattaa todellakin katsoa sitten tällä joulun aikana sitten. Yes. Hei, huomenna palataan jälleen kerran joulukalenterin pariin, ja siis muista totta kai, jos haluat tämän postitettuna postiluukusta sisään, niin kirjoita siihen nyt äkkiä kommenttia, että niin kun, mitä mieltä olet Silent Night, Deadly Nightista tai jouluvideokalenterista, ja mitä mieltä olet murhapukista, kyllä, tämä oli tällä kertaa tässä, ja huomenna palataan sitten taas uusiin super pelottaviin hommiin, tai en tiedä mitä sieltä sitten tulee. Vietähän sinä nyt oikein hauska päivä, ja muista, Videotalk on sitten, jos kaikki menee hyvin, niin siellä on iso unboxaus, vuoden viimeinen lähetys, niin unboxataan tuossa tommonen isohko vinegar-syndromen paketti sitten. Oi oi, siellä on ihan sikana tiukkaa kauhupätkää varmasti siellä. Niin tule Videotalk-kanavalle. Nyt näet tässä niinku ton jommalla kummalla puolella sitten ton Videotalk-logon, niin klikkaa sitä ja tilaa sekin kanava. Ja muista tilata tämä kanava, koska muuten sinun pitää olla kanavan tilaaja, jos haluat olla tässä arvonassa mukana. Kyllä te nämä hommat tiedätte. Suotta minä teille niitä aina tankkaan vielä sitten. Mutta jos siellä joku on ensikertalainen, niin sille on hyvä sitten selittää. Kiitoksia, että katsoit, ja nyt sitten palataan huomenna asiaan tai jo tänä iltana. Se on... Morjesta täältä videotunturilta vaan sitten. Moi!